Hei, psykologikollegat! Me täällä Keski-Pohjanmaan sosiaali- ja terveyspalvelukuntayhtymän Soiten psykologiyksikössä etsitään uusia työkavereita. Meitä on täällä nykyisellään noin 30 psykologia uran eri vaiheissa ja eri sovellusalueilla. Esimiehenä meillä toimii myöskin psykologi, joka tuntee ja tietää hyvin psykologityön vaativuuden ja sen erityispiirteet. Soitessa on todella joustavaa työskennellä. Täällä voit muokata omaa työnkuvaasi, oman mielenkiinnon, osaamisen ja elämän tilanteenkin mukaan. Voit työskennellä osittain etänä tai sitten paikan päällä. Ja Keski-Pohjanmaahan on kaksikielistä aluetta. Voit tehdä täällä työtä molemmilla kielillä tai pelkästään suomeksi. Eller så kan du också arbeta enbart på svenska. Kokkola on mukava ja sopivan kokoinen kaupunki, josta on hyvät yhteydet myöskin sitten muualle. Ja Keski-Pohjanmaallahan voi harrastaa melkein ihan mitä tahansa. Vuorikiipeilyyn tämä luonto ei ehkä ole kaikista otollisin, mutta merenläheisyys laajentaa meidän horisonttia. Me täällä Soitessa tehdään tosi paljon yhteistyötä. Sä voit konsultoida kivunhoidon kanssa työskentelevää kollegaa tai psykiatrialla toimivaa työkaveria tai vaikka sitten neuropsykologia. Työnohjaukset on järjestetty ja koulutuksiin pääsee. Palkkaus on kuntasektorilla kilpailukykyistä. Me odotetaan sua täällä. Tervetuloa. Välkommen.